Hey, good morning everybody, ladies and playboys. Wednesday morning. Yeah, keskiviikko. Cafe time. Eli keskiviikkoa, tätä pimeässä täältä ei vielä valoa tuu. Ei tule valoa vielä tuolta ulkoa nytten. Ei tule valoa. Joo, pimeässä ollaan ja tässä se lähtee. Keskiviikko. Laitetaan säkkiä toi tee tähän päälle tämä. Nettiselain tästä nopeasti. Auki. Kirjoitetaan nopeasti tästä äkkiä tänne systeemiin, niin tosta se aukeaa noin. Selvä. Se oli selvä se. 9 tuntia. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu, kun mä saan tän. Noin. 9 tuntia sitten on tullut video. Se pitää katsoa ihan just, että kerkiin kattoon sen. Tää kerkiän kattoon sen tota video. Ei se ole, kun... No on se nyt aika pitkä, 17 minuuttia. Ne on se aika sillain kovin jonkunlainen video sitten. Ja, sitten mä menen nopeasti tonne sähköpostiin tosta noin ja kirjaudun sinne ja sitten se ei oo toi. Onko se nyt sitten Nyt on, joo, 28.9. on tänään, joo, kello 16-19, 3 tuntia tänään on laskelmat kuntoon. Että jos joku, mä kerron kohta, kun mä saan nää pois, toikin pois. Miksi joku laittaa tästä paskaa? Älä näytä mainosta. En ole kiinnostunut tosta mainoksesta. Ja toi ja... Noin. Noni. Niin, tarkoitin sitä, että tänään meikäläisellä... hetkinen, mun täytyy katsoa, että onko tullut lisää videoita? No kyllä tänne on tullut, se on vaan 6 minuuttia, vähän yli 6 minuutin video, on se 10 tuntia sitten tullut video. 10 tuntia sitten on tullut video ja 9 tuntia sitten. Niin, nyt mennään sitten laittaa ne kahvit, niin päästään katsoa videoitakin. Niin tarkoitin sitä, että täältä pimeestä, niin, että meikäläisellä on tänään tossa videoita ei sitten tule tossa 16 ja 19 välisenä aikana ei videoita tule, kun meikäläisellä on laskelmat kuntoon kolmen tunnin toi etätimssi tänään. 3 tunnin timssi on tänään. 3. Eli ensiksi se alkaa 4:00, sit siihen 5, 6 ja 7. 3 tuntia, 5, 1, 2, 3 tuntia. Eli 16-19, sen välisen aikana 3 tuntia on laskelmat kuntoon, kuuluu tähän meikäläisen yritysboosti-hommaan. Ensimmäinen päivä on sitten ja kolmas, ja sitten maanantaina 3. päivä on seuraava. Ja sitten siitä eteenpäin on 3 kappaletta. 3 kertaa 3 kappaletta, niin 6, 9, 12. 6, 7, 8, 9, 10, 12 kappaletta yhteensä on tunteja. Niin kuin 12 tuntia on yhteensä niitä meikäläiselle. Ja meikäläinen laittoi tämmösen painon, että kesäkunnossa, mutta en ole kesäkunnossa 22. Enkä ole kesäkunnossa varmaan 20,
2-2-3. Katsotaan nyt, olenko silloinkaan kesäkunnossa. Mut joo, niin tarkoitin sitä, että laitoin, ei kun, tai sanon sen nyt jo, että te tiedätte sitten, että jos te ihmettelette siellä niin pirusti, että miksi ei tuu videoa. No kun meikäläisellä on 3 tunnin timsi illasta kello 16-19, 3 tuntia, niin silloin ei videoita tule, ei kirveelläkään. Ei tarvii ihmetellä sitten, että miksi ei tule videoita. Mut minä olen 3 tunnin timsissä tänään. Että semmonen etätimssi on 3 tuntia tänään. Että siihen mallin, siihen nähden, että ei kannata sitten ihmetellä, että nyt ei tuu videoita, nyt se taisi lopettaa. Kun ei tuu videoita, niin mä sanon se on nyt tässä suoraan heti tässä aamukahvin laiton aikana, kun mä laitan sen aamukahvit läkkiä, että mä pääsen katsoa noita ohjelmia tuosta, niin sen mä sitten sanon, että silloin ei videoita sitten tule, että siihen malliin. Että sitten, ja kolmas päivä on sama juttu. 3. lokakuun 3. päivä, kans on sama juttu. 14-19, silloinkaan ei tule, silloinkin on, niinku, se on ilta-aika. Silloinkin se on ilta-aika, eikä silloin tule, silloin illalla, kun se on ilta-aika, niin ei silloinkaan tule videoita. Että ei kannata silloin hermostua ja ihmetellä, että miksi hän ei tee videoita. No, teen nyt siinä sitten videoita, jos on 3 tunnin timssi, niin lähden nyt siinä kuvaamaan sitten videoita, niin ei onnistu. Kun on tärkeä timssi, niin ei silloin lähdetä kuvaamaan mitään videoita, ei voi silloin kuvata, jos on timssi. Tärkeä timssi, palaveri siinä 3 tuntia, niin lähden nyt siinä sitten kuvaamaan samalla videoita, niin ei onnistu. Näin se vaan menee. Kun on timssi, niin on timssi, ja sille, siitä ei sen enempää siitä asiasta. Että näin. Nyt lähdemme ottamaan tästä lisää kahvia ja otamme täältä suoraan lahjoituskahvina. Meillä on Artwis Knordwis klassikko kahvi. Tämä on Art Norquist klassikko kahvi. Eli klassikko kahvi on nyt sitten lähdössä tulille tästä. Että tämmönen lahitusnäppärä kahvi lähdetään menemään sitten eteenpäin. Kun tässä ei mitään muuta juoda, kun mä oon nyt jo montako, mä oon jo pitkään tässä juonut. Mä oon jo kohta yli vuoden tässä juonut lahituskahvia. Lahituskahveja. Mä en muista, koska mä olisin viimeksi käynyt kahvipaketin kaupasta ostamassa. Yhtään en muista. Et koska mä olisin kunnolla ostanut tai käynyt kahvin ostamassa kaupasta. Noin ja sitten noin. Eiköhän tässä ollut taas kahvit sitten, niin näin. En muista koskaan olisin kunnolla käynyt kahvipakettia kaupasta edes ostamassa näillä kahvin hinnoilla. Ei ole tarvinnut hirveästi kahvia nyt ostaa, kun on tullut näppärästi lahjoituksena. Oikein iso kiitos. Se on niin iso kiitos, että mä en muuta voi kunnolla kiittää ja kumartaa teille lahjoittaneille kahveista, että on niin kyllä kiitollinen, kun on näitä kahveja saanut, että on niin sellaisella niin kuin nautinnolla ja hartaasti kahvia juonut, että ei ole muuta kuin iso kiitos lahjoittaneille näistä kahveista, että on niin, ja suoratinpussit varsinkin, niitäkin on niin paljon noita suoratinpusseja. Mä en tiedä yhtään, mitä suoratinpussit nykyään maksaa, että onko niidenkin hinta noussut, kuinka paljon noitten, onko suoratinpussien hinnat kuinka pahasti noussut, niin mä en tiedä siitä mitään, että missä vaiheessa suoratinpussit menee, tai niiden suoratinpussien hinnat, niin missä vaiheessa ne makailee. Joo, te täytyy sitten maistella noita kahveja, noita papukahvejakin täytyy maistella, kun mä sain sitä synttärilahjakahvia, niin pahoitteluni siitä lahjoittaneelle, että en ole vieressä synttärikahvipapuja, mitä tuli synttärillä, sitä karhukahvia, mustaa karhukahvia, niin en ole vielä
maistanut sitä nyt, kun on näitä, ollut näitä valmiiksi jauhettuja kahveja. On ollut jo niin paljon käytössä, niin ei ole sitten sitä maistettu, mutta kyllä siitäkin tehdään video, kun sitä ajetaan sitä kahvia. Se varmaan ajetaanko se perinteisesti käsiveivillä vai tehdäänkö se tällä käsi tällä automaattikoneella, mikä meikäläisellä on, vai tehdäänkö se tuolla perinteisellä käsi, niin kuin tällä käsijauhatuskoneellakin sitä voidaan testata sitä oikein vanhanaikaisestikin. Ja katsotaan, kummalla tulee paremman makuista kahvia, niin siitä on nyt pahoittelut, kun mä sain silloin kesällä sitä, sain synttärillä ja kahvia, niin se tuli silloin se viesti 1. heinäkuuta, kun meikäläinen oli menossa tekemään Bengalin tiikeriä, mikä on huikea, niin tekemään sitä, niin silloin tuli viesti, että verkkokauppakomista tulee paketti, ja silloin tuli sitä kahvia. Ja kun sitä oli vielä maistettu, niin kyllä sitä maistetaan, ja tehdään video sitten, että sitä maistellaan, ja kiitoksia sitä kahvista, isosta paketista, niin tästä näin. Kiitos tästä isosta kahvipömpelistä, tää on vielä ihan kivikova tää pömpeli, niin kiitos tällaisesta karhukahvista, niin kyllä tästä vielä maistellaan, niin iloa otetaan irti tästä kahvista ja nautiskellaan. Ai, kiitos tällaisesta karhuisosta. Tässä on karhun kuva tässä. Sitä ei nyt teidän näy, mutta tässä on joku karhu. Tässä on tässä. Tuossa karhu näkyy, mutta se ei vaan. Tuossa nyt se näkyy. No niin, nyt se tuli näkyviin. Se on siinä karhu. Oi. Karhu siinä on. Ui, nyt se näkyy. Siinä karhu on. Se teille morjesta. Noin, siinä se oli se karhu ja niin tätäkin sitten maistellaan jossakin vaiheessa sitten ja tehdään sitten iso testi. Ja myös tästäkin tehdään iso testi. Tästä kun tietty, mä katsoin netistä, että tietty tyyppi, olisi joku Pascal vai mikä se tyyppi, taisi olla joku Pascal, niin se keksi nimen, härskin nimen kahville, tää tietty henkilö kehitti kahville härskin nimen, ja sitten on moni ihmetellyt, että miten se tyyppi vaan keksii niin härskin nimen kahville, mutta se nimi toimi helposti, se toimi niin hienosti, niin se teki paskakahvia, nime tuli, se tuli kai sen nimestä Pascal, mä en ole varma, mutta mä oon lukenut tästä tyypistä, että se kehitti yhtäkkiä kahville nimen, ja se on kofe on paskaa, kahvi on paskaa. Näin se vaan tulee. Sori nyt kielenkäyttö, mutta tässä se lukee. Kun te luette tästä, niin tässä se on. Mä en sille voi mitään, että se kehitti tommosen nimen kahviin sitten. Jep. Sitten meillä olisi täällä, mä näytän teille vielä, kun mä tulen tänne päin. Hetkinen. Oi, täällä on näitä, onhan täällä näitä kahveja. Täällähän näitä onkin. Voi morjes. Täällä on K-kaupan kahveja 3 kappaletta, ja sitten täällä on näitäkin, näitä 3 kappaletta, näitä. Nää on varalle, nää on sitten semmosia hätäkahveja sitten, kun kahvit meinaa loppua kesken, niin nää on hätäkahveja, nää Pirkan nämä, tällaiset. Et jos nää on niitä semmoista kurakahvia, kiitos nyt lahjoittaneille näistäkin. Nääkin juodaan, mutta nää on semmoista varakahvia, kun jokut näistä tällaiset tietyt kahvit oli semmoista kauheita kurakahveja. Ihan oikeesti semmoista kuraa, mistä sitten on tää K-kaupan menukahvi, tää voi olla ihan hyvää kans tää violettinen toi kuppi tossa ja K-kaupan menu. Niin, tarkoitin tätä kahvista, että kun mä oon keittänyt, silloin kun mä olin siellä kuntouttavassa, niin mä keitin kahvia ja ihmettelin, kun asiakas sanoi, että kahvi on, se on hirveetä kuraa. Sitten mä katsoin, mikä paketti se on, niin se oli se joku Rainbow, joku tämmönen. Joku ekstran kahvi se oli. Mä en ole varma, että oliko se semmonen punainen alta ja valkoinen päältä. Valkoista ja punaista siinä taisi olla, niin se sanoi, että se oli hitsi, se oli kuraa. Sen mielessä se oli kauheeta kuraa se kahvi. Et ei vaan maistunut, mutta kyllä sitä pystyi jotenkin meni juotua. Se sai jotenkin juotua. Mutta siihen pitää sitten hunajaa tai kaakao. Yleensä laitetaan kaakao sinne
kahvin joukkoon, että saadaan se kahvi juotua alas. Kun se on, siinä vaikka sen kuinka keittää hyvin sen kahvin, niin silti se maistuu kauheille, kun siinä on joku maku siinä, on siinä ihan halvimmassa kahvissa. Se ei ole semmoista, se ei ole kiinni sun, se ei ole sinun kahvitaidoista kiinni, kahvikoneesta kiinni, vaan se on se kahvi, laatu, on täyttää kuraa. Niin se pitää olla sitä kunnollista kahvia, että se varmasti maistuu niin että oikein lähtee, kun näin. Katsotaan nopeasti, tässä on pari lehteä, mitä vois sitten katsella. Joo, nyt mä sanon nopeasti, kun tätä lehteä kattelee tässä, tää alkun Powerin lehteä kattelee ihan jees, niin tähän nopeasti, niin tää on ihan jees lehti, kun tässä nopeasti näin vilkaisee. Joo, täällä on telkkareita, kaikki 399, ei, täällä on jääkaappeja, sitten on noita liesituulettimia uuneja tässä, on leivin uuneja tässä, sitten se on näitä pyykinpesukoneita, nyt on kännyköitä, mutta ainoa mikä tästä puuttuu, niin on kuulokkeet, langattomat tai langalliset, kuulokkeet, missä on mikrofoni, eli pelikuulokkeita tarttis tällaisiin lehtiin enemmän, että jos sä olet vaikka PClle tai PS, semmoinen yhdistelmä, että se on PClle ja kaikille konsolille tarkoitettu pelikuulokkeet tietyllä hinnoilla, niin niitä saisi lehdissä olla enemmän. Niitä saisi niitä pelikuulokkeita olla lehdissä enemmän. Oho, nyt täytyy lähteä katsoa, mikä on Honor X7-4. 228 gigan, mikä semmoinen kännykkä on, mä en tiedä yhtä, että mikä toi tämmönen kännykkä on sitten. Mikä tää tällainen kännykkä on sitten, pitää ottaa selvää Honorilta tommonen. Sitten ton mä tiedän kyllä, tän. Toi on Light, toi on Lite, mä en tiedä paljon mitään, mutta Samsungeita ja muita, niin pitää lähteä tutustumaan. Pitää ottaa tää lehti mukaan tonne ja tutustua tohon. Systeemi. Ja sitten on toi verkkokauppa.comin lehti. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin nyt mä saan ne kahvit ja näillä mennään. Ei muuta kuin oikein railakasta ja mukavaa aamua teille kaikille. Nyt mä lukasen lehdet läpi ja sellaista. En vie, otakaan sitä nyt mukaan vielä, mutta tosta voin katsoa sitten. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin nyt minä suon kahvia naamariin. Oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille, ja muistakaa, tai muistatte varmasti, kun minä sanoin, että tänään sitten kello 16-19, siinä välisenä aikana, ei 3 tuntiin mitään videoita tule, mutta ei siitä sen enempää, kyllä siitä sitä teille kerrotaan paremmin sitten. Ilmoitan teille sitten, kun se aika tänään on, niin ilmoitan teille paremmin, että nyt tässä hetken päästä alkaa Teamsi, tiimipalaveri, näin se menee. Ja silloin pitää olla noi kuntoon noi systeemit, joo. Joo, ei mitäs, eikä sillä muuta, niin mun täytyy testailla tota systeemiä tossa. Mä sain tossa vähän jeesiä eilen tossa, että kun mä laitan pelin päälle, että miten mä pystyn suoraan, kun mulla on peli päällä, niin lähtee striimaamaan tai nauhoittamaan peliä, niin mä sain sen jeesingin siihen eilen sain semmosen jeesing, että millä napeilla mä pystyn pistämään pelit niin kuin nopeasti tulille, että mun ei tarvi käyttää OBS:n sitä pelin kaappaus, sitä ohjelmaa, vaan mä voin ollaan pelissä, niin sieltä on pari nappia, millä mä pääsen suoraan kattoon siitä pelin aikana sen jonkun striimaussysteemin tai sitten sen. Niin mun täytyy sitä opetella, että jos mä pystyn sitä käyttämään, niin sitten vois katsoa, onnistuuko pieni pelitesti tietokoneellakin. Mä en tiedä, saako siihen niinku kuvan sinne näkyviin sinne, tuleeko se kuva sillä ei mitenkään näkyy sinne vai onko siellä kuvaa ollenkaan. Mutta katsotaan, jos se onnistuu jossakin vaiheessa, mä voisin sitä koittaa joku viikonloppu tai joku, kun on aikaa. Mutta nyt ei ole aikaa. Nyt ei sitä aikaa ole sitten testailemisiin. Kun meikäläisen pitää nyt mennä äkkiä niin nopeasti laittaa kahvit tulille tästä, juomaan kahvia ja kattoon videoita. Siellä on kaksi videota. Toinen on
toinen on yli 17 minuuttinen ja toinen on vähän yli 6 minuutin video. Ja ne on tullut, niin kuin sanoinkin, että 10-9 tuntia sitten on tullut videoita. Niin pitää mennä kattoon, kun videoita on tullut, niin täytyy kattoa. Kun mä aika lailla katson tiettyjä tubettajia tai tiettyjä videoiden tekijöitä seuraan, niin kuin tuolta YouTubesta tulee seurattua, niin pitää mennä kattoon uusia videoita, näin. Ettei jää videoiden katselussa jälkeen sitten. Niin tämmöistä nyt pitää mennä kattoon. Eli tässä oli tämä. Niin kerrotaan sitten teille lisää myöhemmin sitten, mikä tämän päivän tilanne on sitten. Ja näin. Ja varmaan katsotaan nyt sitten, että jos sitten myöhemmin teille kerrotaan sitten, mikä tänään, minkälainen oli se tämän päivän se 3 tunnin tipsi, niin siitä sitten varmaan infotaan teitä sitten. Sitten vähän myöhemmin, mutta ei sit, niin, mutta siitä sitten sen enempää nyt. Laitetaan sähkön säästöä ja laitetaan valot pois, niin pimeässä ollaan. Niin. Ei muuta kun mä jatkan tästä tätä pimeässä olemista ja rupeen kattoo näitä ohjelmia, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä pimeästä tähän näin.